Terve vaan. Tässä on tämmönen tilasi Ablibris. Kun näette ennakko-olevan kirjan. Kohta näet, että mikä kirja se on. Kato tuosta, kun se ottaa auki. Pitäis saada. Tää ei oikein näe. Eikö lähtee se? Tää on hienosti. Täällä on tämmönenkin. Aika hieno. Hyvin pakattu. Se on tässä se kirja. Onko täällä muuta? Ei oo. Ei ole. Tuo tuttu paikka. Ja kato. Se etukortti. Etukortin kuvakirja. Tää ei oo. Mikä tämä on? Ifolori. Ei minä tämmösiä. Mutta se kirja, mitä mä oon ennakkoon tilannut, on tässä. Valtakirja. Kirjoittanut Ina Mikkola. Seuraan Ina Mikkolaa Instagramissa, seurassakin Ina Mikkola ja Facebookissa. Ja täällä on Ina Mikkolan kuvaakin tuossa. Valtaistuin ei ole pelkkä kuninkaalliselle varattu näkövalapaikka. Entä jos vallan kahva olisi työkalu, johon tarttuminen, kun tunnemme sitä tarvitsemamme? Tämmöinen on niin tämä mitä jos, tämmöinen teksti. Ina Mikkola on palkittu toimittaja, ohjaaja, käsikirjoittaja, kirjailija, mutta ennen kaikkea periksi antamaton vallankumoustaistelija. Mikkola on tavannut työssään paitsi vaikutusvaltaisia poliitikkoja, menestyneitä yritysjohtajia, maailmanluokan artisteja ja myös vallan väärinkäytön haitallisia valtarakenteiden uhreja. Siis todella hyvä kirja. Suosittelen, vaikka en ole lukenut, ostamaan itsekin tämän Ablibris ja seuraamaan Ina Mikkolaa Instagramissa ja Facebookissa. Niin suosittelen kyllä seuraamaan, että hänellä on kyllä hyviä ja ajankohtaisia aiheita ja videoita, niin suosittelen seuraamaan Instagrami Ina Mikkola. Kiitos. Moi.